Siunattua huomenta aivan jokaiselle. Tahdomme omalta osaltamme muistuttaa meitä kaikkia Jumalan antamasta rauhasta, toivosta ja ilosta. Kotimaamme ja elämämme usein otetaan. Mutta tähtei tuolla puolen koti toinen on. Me vaellamme täällä, vain pienen tuokioon. Täällä pohjan tähden alla paljon kärsitään. Iloinen itkun yksin itketään. Mutta kerran kyyneleemme siellä pyyhitään. Ja suruillaan vaihtuu kun nähdään. Silloin toivo siivet saapuu, onnien suunnistaa. Ja sydän pieni meitä mustattaa. Täällä pohjan tähden alla kaikki katoaa. Mutta siellä rauhassa, joka kestää aviaan. Täällä pyörii luova Jeesukseen. Voi se mitä nähdessä tunnilliset vaan. Täällä kirjee, Jeesukseen. Voi kuinka kaipaakaan, se mitä nähdessä tunnilliset vaan. Lisäksi luemme teille Päivi Kettusen kirjasta aamurukouksen hellästi. Hellästi. Jumala meidän Isämme, ojennamme käsiisi oman särkyneen sydämemme ja kaikki rakkaamme. Ota syliisi ja hoida hellästi, kun kipu ja ahdistus puristaa. Huojenna taakkaa, kun omat huolet ja läheisten asiat painavat. Lohduta, kun elämää hallitsee suru ja kaipaus. Pidä meitä lähelläsi, äläkä koskaan päästä pois.
täytä levoton sydän rauhalla, jonka olet meille luvannut jättää. Kiitos, että kuulet meitä rakkautesi tähden. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Psalmi 3:4 ja 19. Roomalaiskirje, luku 5, jakeet 1-5. Kun nyt Jumala on tehnyt meidät, jotka uskomme, vanhurskaiksi, meillä on Herramme Jeesuksen, Kristuksen ansiosta rauha Jumalan kanssa. Kristus on avannut meille pääsyn tähän armoon, jossa nyt lujasti pysymme. Me riemuitsemme siitä toivosta, että pääsemme Jumalan kirkkauteen. Me riemuitsemme jopa ahdingosta, sillä tiedämme, että ahdinko saa aikaan kestävyyttä. Kestävyys auttaa selviytymään koetuksesta, ja koetuksesta selviytyminen antaa toivoa. Eikä toivo ole turha, sillä Jumala on vuodattanut rakkautensa meidän sydämiimme antamaan meille pyhän hengen.